Hei, minä olen Janne ja toimin Kiteen kaupungin viestintäpäällikkönä. Toteutimme Hannun kanssa videosarjan, jonka tarkoituksena on löytää vastauksia siihen, millainen paikka Kite on asua ja mikä tänne sai muuttamaan. Sarjassa kuulemme kaikkiaan 4 henkilöä ja 4 yritystarinaa. Tervetuloa mukaan! No Mikka, tää on semmoista puuta, mikä nähtävästi on hiilostettu, mutta ei, onko näette vielä muuten ei ole käsitelty, ainakin aika hyvin lähtee nokkiin. Joo, sitä ei ole vielä öljytty eikä suojattu millään ja nyt itse asiassa tehdään semmoinen perinteinen käsittely, eli voidaan ihan katuharjalla poistaa tämä irtonainen hiili sitten. Saanut semmoisen vähän reilumman lämpökäsittelyn tää. Miten pitkään tää on ollut uunissa? No se ei ole kuin ihan muutaman minuutin ollut siellä. Saatu se irtonainen pölyaines poikkeen, niin voidaan tosissaan. Nyt vaikuttaa, että on tarpeeksi lähtenyt. Kyllä. Tää näyttää oikein puhtaalta ja sillä saadaan sitten vielä öljyllä vähän tummemmaksi tää sävy tehtyä. Kumpi on tyypillisempi tapa? Onko, että käsitellään vielä tällä? Öljyttyjä on pääasiassa meillä ollut nämä tuotteet, mitä on nyt tehty. Ja tällä hetkellä ollaan itse asiassa vielä Kontiolahdella toistaiseksi Puuartisti Oyn toisen yritykseni tiloissa, mutta täällä tämä Hiil tekee sitten pilotointia tähän puun kierrättämiseen ja pintahiilyttämiseen liittyen. Joo, eli meillä tämän pilotoinnin jälkeen, kun ollaan saatu täällä Kontiolahdella hommat pakettiin, niin meillä tarkoituksena olisi se itse tehdaslaitos sitten perustaa Kiteelle. Ja se oikeastaan Kite on valikoitunut siinä, että sillä on hyvät logistiikkayhteydet Etelä-Suomeen, opii se sitten vesiteitse, rautatietä pitkin tai kumipyörällä ja taas sitten toisaalta tiloja oli meille sopivaan käyttötarkoitukseen saatavilla. Joo, Hiil Oy on perustettu siis tämän vuoden alussa, niin miten näet, että minkälaisia mahdollisuuksia Kiteen kaupunki on tälle toiminnalle antanut? No Kite on kaupunkina ollut hyvin lämpimästi vastaanottavainen heti alusta lähtien. Silloin kun puhuttiin vasta ihan ideasta yli vuosi sitten, niin silloin jo tavallaan tarttuvat tähän, että tämä kuulostaa semmoiselta, mikä heitäkin kiinnostaa ja olisi tämän päivän mukaista toimintaa. Niin siinä mielessä on kyllä hyvin lämmin vastaanotto ollaan saatu tälle yritykselle ja saatiin myöskin liikeideakilpailussa ihan Kiteeltä palkinto tästä liikeideasta, niin siinä mielessä on hyvinkin mielellään ollaan edistetty Kiteen kanssa tätä yhteistyötä ja ankkuroitu itseämme sinne tuotannon puolesta. Tuostapa voit sitten viedä kotiin näytille, että mitä tuli tänään päivän tuloksena tehty. Kiitos. Todistusaineisto, jota on joskus tehty. On käyty töissäkin. Joskus on tehty jotain. Hei, kiitos paljon. Kiitos.